Arvoisa puolueen varapuheenjohtaja, hyvä piirikokousväki. Myös minulla on lukkarin rakkautta puhdasta kohtaan, mitä on ihan ensin. Tämänkin jälkeen niin käyn sitten pyörättämässä mutkan tuolla Martinniemen kylällä ja katsomassa sitä entistä osuuspankin konttoria, joka on minun ihan ensimmäinen lapsuuden koti. Tuon tähän kokoukseen terveiset Raahen seutukunnan ihmisiltä, jotka ovat pahasti pettyneitä keskustan toimintaan. Pettymystä aiheuttaa se, miten keskustalaiset äänestivät tulevaisuuslautakunnassa Raahen yöpäivystyksen lakkauttamisen ja esimerkiksi Oulun Salon terveysaseman lakkauttamisen puolesta. Harmittaa, että me Raahen seutukunnan aluevaltuutettujen muille valtuutetuille välittämät arvostettujen geriatrien Marja-Liisa Karjulan ja Elina Heikkilän hyvät perustelut Raahen sairaalan yöpäivystyksen jatkamiseksi. Lopettaminen tulee vääjäämättä vaikuttamaan myös sairaalan muuhun toimintaan. Näyttää siltä, että vasemmistoliitossa ja perussuomalaisissa on ymmärretty keskustalaisia paremmin. On surullista, että me keskustalaiset joudumme tässä asiassa maksumieheksi. Tällä hetkellä lehtien ja sosiaalisen median keskustelualustoilla ne ovat täyttyneet keskustaan pettyneiden kirjoituksilla. Pärjäsimme aluevaaleissa, koska lupasimme puolustaa. Olemassa hyvät perustelut. Nyt näyttää siltä, että sairaalatoimintojen keskittäminen vie voiton. Oulun uusi sairaala imee elinvoiman maakunnan muilta sairaaloilta. Se, mitä tapahtuu Raahessa, tulee vääjäämättä tapahtumaan myös Oulaskankaalla tulevaisuudessa, valitettavasti. Miksi tällä pohteella toteutetaan nöyrästi hallituksen epäoikeudenmukaisia säästövaatimuksia, vaikka hallituksen takana ovat riittävät sote-rahat? Opetustoimet tehdään tällä hetkellä liian kovalla vauhdilla, eikä kaikkia kunnolla vaikutusten arviointeja ehditä tekemään. Me keskustalaiset tulemme maksamaan tästä tottelevaisuudesta poliittisen hinnan. Sairaala-asiat ovat alueille ennen kaikkea elinvoimakysymyksiä. Hallitus ehtii vielä perumaan tulevaisuuslautakunnan tekemät päätökset. Raahen seutukunnan edustajat ovat esittäneet, että Raahen kysymys ratkaistaan alueen sairaalaverkkokysymystä tarkasteltaessa. Periaatteemme tulee olla, että kaadutaan sitten vaikka saappaassa, mutta tehdään se arvokkaasti ja keskustalaisia periaatteita noudattaen.